Hirvee, se olisi pikkutuhman vitsin vuoro. Mies kävelee baariin, sammakko talutusihnan päässä ja istuu baarituolille tiskin ääressä istuvan hehkän oloisen naisen viereen. Hän asettaa sammakon tiskille ja tilaa juomaa. Aika äklön näköinen lemmikki teillä, se nainen sanoo vierustoverilleen. Onhan se, mutta se on myös aika peto nuolemaan pillua, mies kehaisee. Nainen kavahtaa moista puhetta ja vaihtaa tuohtuneena paikkaa. Aikaa ja juomia kuluu, eikä nainen ole saanut miehen sanoja mielestään. Hän kerää lopulta rohkeutensa. Hän menee sammakon omistajan luo baaritiskille ja sanoo rehvakkaasti on. Hyvä on, todista sanasi. He ottavat huoneen läheisestä hotellista, he riisuntuvat ja asettuvat vuoteelle sammakon kanssa. No niin, Sakke, käy kimppuun ja nuole, isäntä komentaa lemmikkiään, mutta sammakko vain istua kököttää paikallaan. Nuole, Sakke, näytä mihin pystyt, hän yrittää uudestaan. Sama toistuu useita kertoja, mutta mitään ei tapahdu. Sammakko vain kököttää liikkumatta paikallaan. Silloin mies nostaa niljakkaan lemmikkinsä alas sängyltä ja lausuu tuohtuneella äänellä. Senkin kovapäinen otus. Olen näyttänyt sinulle 100 kertaa, miten se tehdään, mutta katso nyt sitten taas kerran. Noin. Mutta jotta vitsin lukeminen ei olisi liian terveellistä, niin olisihan pieni omenasiiteri. Oi. Tekipäs se. Hyvä. Noin. Hyvät lauantaipäivät vaan kaikille. Se on morjes.